Mä en ole pitkään aikaa tehnytkään sellaista ihan omaa YouTube-julkaisua. Ja muutenkin on ollut vähän sillä, että mä oon vaan sitä TikTokia. Mä oon alkanut keräämään näitä marjoja ja sain auton, niin oon päässyt tänne ja myynyt niitä torilla ja on mennyt ihan hyvin kaupaksi. Ja eilen mä löysin yhden tosi hyvän paikan ja tänään löysin toisen ihan niinku aika läheltä mun kotia. Että niinku musta on hyvä, että mun elämä on alkanut mennä eteenpäin ja että niinku vähän helpotusta. Ainut, että se auto on vähän semmonen ränsistynyt ja rähjäinen niin kuin minäkin, niin se kuitenkin jotenkin toimii. Pakoputki lähti irti kesken ajon. No se sit mun eksä tuli, kun se sattui olemaan täällä Kouvolassa, se pääsi tulee auttamaan mua ja mä ajan nyt ilman pakoputkea ja sit siihen jäi sellainen pelti roikkumaan, niin mä sain eilen sit mä ajelin, kun se pelti rupesi rämisee koko ajan. Mä yritin laittaa sit sinne käsin sinne takaisin paikoilleen, ei kun heti uudestaan, niin sit se lähti sitten kokonaan onneksi pois, niin nyt pystyy sit kuitenkin ajaa sitä autoa, ei toi pakoputki nyt sellainen asia ole. Jo tosiaan löysin tosi hyvän marjapaikan, tai kaksikin, niin sitten täällä sitä sitten luuhaillaan metsässä. Kiitos.